12 minuutin AMRAPi. Holbalkkia, thrusteria ja leuanvetoa. Kahdeksan täyttä kierrosta ja kaksi päälle. Kaksi wallwalkia. Wallwalki oli melko rahassa lopussa. Leuanveto. Rasterilta nyt pystyi tekemään. Tavoitteeni 8 kierrosta. 12 on pääsin päälle. Muuttuu hyvin. Pitkään 9 kierroksen tahdissa, mutta hyvin tästä lopussa tämä Volkokki. Mä näen kokin.
hyppyksi. Ja nyt hyppystä tulee mitään viimeisellä kierroksella. Tässä purpeessa. Ja tämä pyörä sen verran jumi. Yli 400 wattia. Kasi 4 kaari. Kaksi, neljä, yhdeksän.